usko tai älä, mutta Raamattu on ihan helppo opetella ulkoa. Mä näytän, ootas. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jotta ei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Tadaa! Tätä Johanneksen evankeliumin kohtaa kutsutaan pienoisevankeliumiksi, ja kun sen osaa ulkoa, niin osaa ulkoa käytännössä koko Raamatun. Kansi kokeilla. Raamatussa ja koko kristinuskossa on yksinkertaisesti kyse siitä, että Jumala rakastaa ihmistä yli kaiken. Raamattua ei tarvitse eikä oikeastaan edes kannata osata mitenkään kirjaimellisesti ulkoa. Paljon tärkeämpää on ymmärtää sen sanoma. Mutta on kyllä yksi kohta, mikä Raamatusta pitäisi osata paitsi ulkoa, niin myös ottaa tosi kirjaimellisesti. Ja se on tämä. Rakasta Herraa, Jumalaasi, koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tämä Matteuksen evankeliumista löytyvä Jeesuksen käsky on nimeltään rakkauden kaksoiskäsky. Tai oikeastaan siinä on kolme käskyä. Rakasta Jumalaa, rakasta lähimmäistäsi ja rakasta itseäsi. Helpommin sanottu kuin tehty, mutta kristitylle pakollista. Onneksi siinä on vähän eri vaikeustasoja, niin voidaan aloittaa helpoimmasta. Mutta ensin vähän kahvia. Jumalan rakastaminen on ehkä sieltä helpoimmasta päästä, koska se ei vaadi kauheasti ponnistelua. Oikeastaan päinvastoin se vaatii irtipäästämistä ja heittäytymistä, Jumalan rakastettavaksi suostumista. Vähän niin kuin pieni vauva luottaa hoivaajaansa täysin, niin samalla tavalla ihminen voi luottaa Jumalaan ja kasvaa Jumalan rakkauden varassa omaksi itsekseen. Lähimmäisen rakastaminen on sitten astetta vaikeampi pala. Sitä ohjaa vielä kolmas Raamatun kohta, eli niin kutsuttu kultainen sääntö, joka luterilaisen ajattelun mukaan löytyy ihan kaikkien ihmisten sydämiin valmiiksi kirjoitettuna uskonnosta riippumatta. Kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää te heille. Kultaisen säännön noudattaminen ei ole kuitenkaan ihan helppoa, koska ihminen osaa olla myös itsekäs, mitä synniksikin kutsutaan. Itse asiassa Jeesus vei rakastamisen vaatimuksen vielä astetta pidemmälle ja käski rakastamaan myös vihollisiaan. Siitä vaan harjoittelemaan täällä somessa on hyvä aloittaa. No sitten on vielä se nykyihmiselle ehkä kaikkein vaikein, eli itsensä rakastaminen. Kristiuskon mukaan ihminen on heijastus Jumalasta, joka on täydellinen, ja siksi ihminenkin on itsenään täydellinen. Tämä maailma kertoo kuitenkin jatkuvasti päinvastaista viestiä, ja siksi itsensä rakastaminen on niin pirun vaikeaa. Ja jos ihmiset alkaisivat nyt yhtäkkiä joukolla rakastamaan itseään, niin tämä meidän ihmisten itsetyytymättömyyteen perustuva kulutuskapitalistinen systeemihän romahtaisi. Mutta just siihen kristillinen ihmiskuva kuitenkin kutsuu. Ihmisen ei tarvitse tavoitella täydellisyyttä, ei ulkonäössä, ei opiskelussa tai työelämässä, ei Raamatun ulkoa osaamisessa, koska ihminen on jo sellaisenaan täydellisen rakas Jumalalle. Ainoa, jossa täydellisyyttä pitää tavoitella, on rakastaminen. Millä tavoilla sä toteutat näitä rakkauden kolmea käskyä sun elämässä? Onko se helppoa vai vaikeeta? Olisi tosi kiva kuulla.